Minä olen Risto Järvi ja olen yksityisetsivä. Synnyin Kemijärvellä Lapin läänissä ja se on Suomen pohjoisin kaupunki. Isäni oli kapiainen, arvoltaan majuri ja hän toivoi pojastaan myös kunnollista sotilasta. Mutta oma lapsuuden haaveeni oli poliisiksi. Yritin kolmesti, mutta en kertaakaan läpäistä kokeita. Syitä oli monia, mutta ehkä eniten itsessäni. Jotenka päädyin lopulta yksityisetsiväksi. Aluksi homma luisti, mutta sitä kesti vain hetken. Näyttää siltä, että pääsen vierailemaan turkulaisen toimistossa. Jopas jotakin. Risto Järvi. Sä vissiin haluat ne sun rahat. 30 000 €. Puhutaan kuule eka säästä. Raha-asioihin se taitaa kuitenkin mennä. Maksa velkas, Risto Järvi. Jos mä maksan pikkuhiljaa, saat 5 € heti. Tasan kuule 7 päivää, koska viikon jälkeen mä en ole enää mikään Mr. Nice Guy. Harmi. Painuhan vittuun täältä. Mistä saisin rahat turkulaiselle? Sisään. Risto Järvi. Älä puhu mitään. Sinun täytyy auttaa minua. Sinun pyörittää. Tule istumaan. Tuon sulle vettä. Risto, kuuntele minua. Minun nimeni on Maria Runkman. Aha. Minä haluan, että sinä etsit minun veljeni, Kalervo Runkmanin. Minä tarjoan työstä 3 000 €. Niin vähän. No sanotaan 30 000. Selvä. Minä teen sen. Maria, teen tämän sinun vuoksesi. Risto, minä... Ei, älä sano sitä. Vaan mene. Palaan asiaan myöhemmin. Luettuani saamani tiedot Kalervo Runkmanista huomasin, että hän on pahoissa vaikeuksissa, joten siksi hänen katoamisensa ei ole yllätys. Hommassa on riskinsä, mutta teen sen silti Marian vuoksi ja ehkä myös vähän rahankin. Mennään. Onko tämä taas turkulaisen aikaansaannoksia? Kuka oli tuo kohtalokas nainen? Minne olemme menossa?
kauhean puhemies. Päivää. Anteeksi kyytinen taso, mutta joskus on tehtävä näin. Ymmärrätte kai. Niin, sehän on ihan joka päivästä, että viedään auton takakontissa ja uhkaillaan aseella. Siirretäänpäs nyt suoraan asiaan. Älä etsi Kalle Runkmania enää. Mutta saan siitä keikasta 30 000, niin minun pitää maksaa ne turkulaisille. Ei voi mitään. No, jos jätän keikan tekemättä, saanko teiltä saman summan? Ette. Ette ole kauhean joustava. En. Ehkä teen sitten keikan silti. No siinä tapauksessa sinä kuolet. Uhkailua ilmassa. Ei. Nähdään. Joo, kiva oli tavata, kuka olitko. Sergei Leone. Sergei Leone. Nimi kuulostaa tutulta, mutta en saa sitä mieleen. Miten Kalervo liittyy häneen ja miksi? Ajatukseni kulkisi paremmin baarin tiskille. Siispä lähimpään. Pistä yksi pissa. Teille ei tarjoilla. Hän on etsinyt sinua joka paikasta. Hän on huolissaan sinusta. Runkman? Kalervo on löytynyt. Hienoa, tavataan toimistolla. Maria. Niin, Risto. Rakastan sinua. Oi, Risto. Minun täytyy kertoa sinulle jotain. Ei. Kerro vasta, kun tavataan. Maria. Turkulainen. En mä tiennytkään, että tuollaiset pikku työmyyrät sanoi paljon irti. Mitä helvettiä? Miksi et sitten palkannut minua itse? Välikädet. Likainen koira. Onko sulle hautakumpu tuttu? Nyt se on. Saatanan turkulainen. Tappakaa se kunnolla. Risto! Miksi en heti tajunnut, että turkulainen on kaiken takana? Tämä tuntuikin liian helpolta. Pysä. Polvilles. Tää on penkeli. Liiku. Asiat alkavat ratketa. Olen varma, että velkani turkulaisille on kuitattu lopullisesti. Sergei Leone on pitänyt minua silmällä koko ajan. Et tainnut ymmärtää. Mut ei se mitään. Nyt on ainakin yksi turkulainen vähemmän. Kiitos sinua. No ole hyvä vaan. Mut kai mä selviin tästä nyt puhtaan papereen. No et. Mutta sen verran hyvän teon teit, että jos mä listisin ton muijan sun sijasta. No? Aika paha. Tää miettii vähän aikaa. Älä kauheen kauan, koska tää alkaa pian satamaan. Anna tulta.
Vitun sytkärit, saatana. Hermoni olivat raunioina, mutta olin tehnyt päätökseni. Maria, anteeksi. Tai nyt minun on vastattava teoista. Tappakaa minut. Tarinani on päättynyt. Hyvästi.